2010 mallin Mercedes-Benz C250, jolla on ajettu 189 000 kilometriä. Hintalapussa 15 400 euro hinta. Eniten jännittää sitten, löytyykö tästä autosta niin sanotusti edestä vetoakselit. Tietäjät tietää. Mallinen Mercedes, eli siis 2010 marraskuussa käyttöön otettu auto, on hieman yllättäen ehkä Suomi-auto. Itse en olisi tottunut tämän ikäistä ja tämän tyyppistä Mercedes tämmöiselle varustelulle näkemään Suomi-autona ainakaan tämän sarjan puitteissa. Mercedesen digitaalisen huoltoraportin printti osoittaa, että se on ihan varsin säännöllisesti ja sääntöllisesti huolettu merkkiliikkeessä, mikä nyt yleisesti ottaa aika hyvä asia tässäkin automerkissä. Ei ole ihan virheetön toi Mercedesen kori. Tietysti vajaa 200 000 kilometriä varmaan näkyy kaikennäköisenä kulumisena, mutta tässä kuluminen on ehkä ottanut enemmänkin muotoaan tuolta seinästä tai autotallin ovenpielestä tai betoniporsasta. Tuolla oikean puolen etulokasuojassa sellaisia narvoja, että se on raavittu jonnekin vasemman puolen takalokasuojassa ja takapuskurissa. Ja lisäksi täälläkin on vähän siellä täällä kaikennäköistä narmua. Tuommoista, että jotain kontaktia tuollakin laitteella on useampaa kertaa johonkin otettu. Oikeastaan ei mikään yllätä täällä Mercedeksen alustassa. Pientä pintaruostetta on jossain täällä tukirakenteessa tai pohjalevyjen tukipelleissä, mutta pohja sinänsä on varsin siistin näköinen, eikä täällä ole mitään huolestuttavaa. Jonkun verran tuolta edestä tihkuu, hikoilee moottoriöljyä jostain ylempää. Saavattiin pikkasen pohjan suojamuovia ja yritettiin Jounin kanssa katsoa, että mistä se mahtaa tuonne alas valua, mutta eipä näkynyt ainakaan täältä alhaalta katsoen vuodon lähdettä. Ihan tavatonta se ei tuossa Mercedesen 2.1-litrasessa diesel nelosessa kuitenkaan ole. On kyllä Mercedesen alle jätetty huonoin mahdollinen rengasvalinta tämmöisen kesäkeleille. Ja nimittäin auton talvirenkaat, kitkarenkaat, kontinentaalin tekoa ja tehty näköjään heinäkuussa 2014. Se tarkoittaa, että talvirenkaaksi ne alkaa olemaan todella vanhat ja iäkkäät ja kesärenkaaksi sitten sadekkeellä ihan hillittömän liukkaat. Mieluummin ne oikeat kesärenkaat tämmöisiä autoihin alla. Kiitos. Ja kun tästä nyt puuttus jotain, en tiedä onko jäänyt sitten lisävarusten listalta raksimatta, mutta saattaahan siinä olla, että jotain siinä pitäisi olla sitten. Tätä pieniä naarmuja ympäri autoa, mutta täällä kartturipuolen takaovessa on puuttuvan listan ohella, niin tämän lisäksi vielä tämmöistä pientä sisältä tulevaa rokkoa, mikä ehkä kaipaisi sitten kans huomioon. Se on jotenkin hassu, että on niinku perussiisti kori, missä on kuitenkin sitten naarmua vähän siellä ja täällä, niin erikoista historiaa. Kyllä tässä voidaan vetää niin sanotusti johtopäätökset, että jos se ei tuo merkkiliikkeen huoltokirja muuta, niin ainakin se takaa sen, että paikkapullo on ihan kuranttia kamaa. Se on nimittäin marraskuussa 2023 vasta menossa vanhaksi. Tätä nauhoitusta tehdään toukokuussa 2021. Tässä on 2,5 vuotta aikaa vielä tuon paikkapullon kanssa. Eikä siinä mitään, siellä näyttää olevan myös ihan täyskokoinen varapyörä tuolla kontinnalla, joten tämä on niin sanotusti täyskäsi tältä osastolta. Eipä tämä Mercedes nyt hullumpi laite ole. Pikkasen ulkokuoressa olisi taitavalle T7-miehelle ehkä siivottavaa ja sitten se moottorin lievä öljyn hikoilu sieltä, niin kannattaisi saada kuriin ja kuntoon, ettei Jouni seuraavan kerran suutu, kun autoa tulee tänne sitten leimalle tarjoamaan. Ja mekään ei suututa siitä, jos pistä tullisin kanavan tosta pallurasta seurantaan ja tosta seuraavan videon pyörimään. Moi!